Mä oon Frida Rosengård, mä oon 22 vuotta ja mä oon Närpiöstä, mutta asun nykyään Vaasassa ja siellä opiskelen erityisopettajaksi. Ja mä oon ruotsinkielinen, koska Närpiössä kukaan ei puhu suomea, niin tää on ollut tosi vaikea minulle, mutta mä yritän. Onko sulla jotain harrastuksia tai mitään semmoista, mitä sä voisit kertoa itsestäsi? Joo, no mä käyn salilla melkein 6 päivä viikossa ja mä tanssin. Ja oon just aloittanut tankotanssia. Okei, mikä sua, miksi sä tykkäät tankotanssia? Miksi se niinku innostaa sua? Voinko vastata englanniksi? Joo. Joo, okei. Well, I have been watching YouTubers who do it, so I was like, okay, let's try a new thing, I need a new hobby. I've been dancing for very, very long, and I wanted to try something new. And it's another kind of dancing, but it's still dancing. Okei, great. Eli kiitos tosi paljon haastattelusta. Kiitos.